Mä harrastin lapsena taiteluistelua, niin se on jotenkin jäänyt mun kehon muistiin, että miten luistellaan. Niin mä jotenkin mietin, että onkohan se niinku piirtämisen kanssa ihan sama juttu. Että sitä on tehnyt niin pitkään, että se on jotenkin... En mä niinku tiedä, mitä mä teen, mutta mä niinku tunnen sen. Ultimaattinen unelma on elättää itteni kaikella sillä luovalla työllä, mitä mä tekisin. Ilmankin, että siis maksetaan, mutta että se olisi niin kuin suurin arvostuksen ja kunnioituksen osoitus, jos sillä olisi rahallinen arvo, että mä luon taidetta ja elokuvia. Se on varmasti mun suurin unelma.